Täsmäpalvelut. Tällä kertaa kohteena oli helsinkiläisen kiinteistön roskalaatikoiden säilytystila, jossa työnämme oli lastauslaiturin korjaus sekä seinien ja lattian maalaus. Lattialle oli muodostunut paljon ruostetta ja rasvaa, jonka vuoksi se oli ensin pestävä ja ruoste poistettava käyttäen apuna happoa. Ennen maalausta happo vielä neutralisoitiin. Lastauslaituri pestiin, korjattiin ja maalattiin. Maalasimme myös lattian ja seinät. Tässä näet kohteen valmiina. Kohteen toisessa tilassa suoritimme niin ikään lattian pesun sekä parkkipaikkojen merkintöjen maalauksen. Täsmäpalvelut. Kaikki palvelut samasta numerosta.